aivan tosi hieno tapahtuma. Kanaremaljat ja pikkusen tossulätkää ja hyvä bändi soittaa, niin tosi hyvä tapahtuma. Mukava lisää tähän. Ihan hyvähän tämä on. Tänne voi tulla aikaisemmin, saa auton parkkeen eikä tarvitse pelätä sakkoja. Tää on ihan tervetullut kyllä, joo. Tää luo semmoista tunnelmaa, mikäs tämmöisellä kelillä, niin mekin ihan tultiin tarkoituksella katsoa näitä happeningia tähän ennemmin. Hieno juttu. Kyllä mä luulen, että Kärpät sen vielä, pakko sanoa näin. Ilves-fanina. Kärpät. Tappara. Tappara. Puolet meidän perheestä on sitä mieltä, että Tappara ja toinen puolisko kannattaa Kärppiä, että katsotaan nyt, toivotaan Tapparaa.